elää. Siellä on ihan uusi kansipahali, älä polje. Oliko kiva? Oli. Pikku hätääkin siihen väliin. Pikkusen meillä on ruvennut ratti ostaa systeemään. Heittää, ei oo enää niinkö suorassa. Ja siinä on vähän laakerivikana moottori. Ei tuu tylsä, vieläkään. Terve! Terve. Terve. Ootte valmiina tänään? Ollaan. Tai onko fiilis riittävästi hyvin? On. Fiilis on erittäin hyvä, että nyt on kova luotto vehkeeseen. Miten tapahtui nämä viimeiset päivät? Meillä oli vähän siinä happeningia, mitä ei olisi toivottu, että käy. Niin me perjantai välisenä aikana niin tehtiin kansiremontti. Siinä samalla sitten innostuttiin ja muokattiin vielä meidän turbojen ohitusporttia. Joo. Siirrettiin vähän paremmaksi, niin saatiin huomattavasti hengittävämpää teho. Joo. Tuli melkein 300. No melkein. Oli se aika lähellä. Ei riitä. Mutta voidaan puhua jo 300. Joo. Ollaan kumminkin niinkö siinä. Se ei puolikkaita näytä se penkki missä oltiin. Okei. Se olisi voinut olla vaikka. Joo. Missä Robbe on? Missä sun mies on? Se ei vie autoja. Jaha, just niin. Kato, tuleeko Teemona? Omiakin päällä. On tyylikäs kypärä. On. On kyllä kaikilla muuten avokypärä. Manu. Kuuleko mätsää takkiin? Totta. Laitapa päähän. En mä vielä Ois pitänyt olla semmonen Petronas Mersutakki. Joo, siellähän on. No, ensi kerralla sitten budjettiin varataan kisaa. Mutta teillä on ajopuvut. tätihattu päällä kuitenkin. Vähän väärä merkki, mutta Manulla on oikein. Joo. Holse. Kyllä. Sitä kääntää se väärinpäin. Niin, totta. Parempi. Onko teillä mitään strategiaa tänään? Niin, ei kai muuta. Meinasivat tuossa, että rata on ainakin muutamalla ekalla kiekalla aika liukas. Varmasti. Se on jäällä tuosta. Joo. Tuosta niin saa olla vähän sen puoleen varovainen. Onko renkaat kunnossa? Joo, renkaat on rallirenkaat. Onko se nappula, mutta ne ei kyllä jäällä tai lumella pidä yhtään. Vähän niinku kesäisin. Kauhea siivo me saatiin aikaiseksi. Joo, näköjään. Tässä on vielä askaretta. Vielä ei olla ihan masennuttu. Mutta kyllä tässä ainakin jo terapiassa käydään. Joo, mutta kai. Semmosta, mutta meillä on Car Vertical raportti luonnollisesti tähän väliin. Joo. Kohdalla Black Smoke, sen 20 pinnan alennusta. Meillä on varmaan esimerkki ajoneuvo siellä. Joo. Täällä on vähän kallempi. Kalliimpi? Joo. Viatti. Se on Viatti, Italiano. 348 Viatti. Vahingoittunut. Luuletko, että kun tommonen romuttaa? Joo, mutta mitä täällä on käynyt? Täällä on kuviakin. Täällä on käynyt huonosti. Tai jäänyt jonkun alle. Tää on niinku huono juttu. Classic. Mitähän tää tietää? Näkyykö se arvosana tuolla? Missä? Näkyy varmasti. Ferrari 3 Spider 94. Okei. No arvosana, mä sanon, että ei oo häävit. 33/100. Se on tosi huono. Sanotaan, että jos on tätä ostamassa ja tää näyttää hyvältä, niin Ei. en ehkä ostais. Kannattaa ehkä käyttää sitä Car Verticalia. Joo. Koodi Black Smoke 20 pinnan alennusta. Kato! Mitä on lumikasat tuonne on tehty?
Onko sä kattonut tuonne Se on niinku Ansoja. Fat Ice Race 2.0. Tää on 1.0. Se missä oltiin se oli 2.0. Mä oon idiootteen ympäröimänä, nyt aura on väärinpäin. Fentit ja auran leveys on niin 280. Kyllä mä kärsin. Se ei ole jäässä tuo rata. Ei se ollenkaan jäässä. Tämä suora ainoastaan on. Tuo takaa on aivan läpi pehmeä tuo takaa. Niin ne höpöttää tuolla. Voi olla, että täällä tulee vielä aikamoinen raparalli. Meidän voimasta on ehkä hyötyä täällä. Koska onko täällä nyt? Nää on jotakin. Rajoitin nostettuja. Joo. En mä tiedä. Katsotaan. No siistiä, tää on siistiä. Ajaaks sä ekana? Niin kuulemma ne pojat puhuu. Mä just niin kuulin kaikkia tarinoita lähdössä. Musta tuntuu, että tulee kyllä part 2 niihin tarinoihin. Katsotaan. Iso riski on olemassa. Hyviä tarinoita, tosi mukava tunnelma. Joo. Hauska jutella ihmisten Onko kanssa. täällä niinku mekaanikkona tai... Ei minä! Tai onko sä vaan Ei, mä oon upiukkona. upiukkona? Tuli ihan kahta, mulla on saksalainen ystävä mukana. Ja... Hello! Hello! ihan vaan kahtomassa kisoja. No. No, ehkä mä autan jos tarvii, mutta en mä usko. Upiukkohan mä. Toivottavasti ei. Toivottavasti ei. Oliko sanomista autosta jo? Vähän teippiä laitetaan tuonne vararengaspatelloon. Sellainen vesituluppa, niin sellainen kävelee. Meinas, että tältä voi vähän roiskia vettä. Tehtaan jäljiltä. No, tehtaan jäljiltä sen vesituluppa. Nyrkin kokoinen vesituluppa. Terve. Kohta veetää. No eikä veetä. Oliko kolmanteksi alkavasta? Kahdelta? Niin se on tunnin setti ja tunnin tauko ja tunnin Niin, setti. me ajetaan niinku vartti per ukki. Okei. Niin se tuleekin maantasaan. Joo. Jotain myös, että aina edellinen kuski menee vänkäriksi. Niin jotenkin joo. Tuu sä mun kyytiin eka. Uskalla. No uskalla. Toppuutat mua. Älä. Siellä on ihan uusi kansipahali, älä polje. Ei mulla eri ekupaikalle. Täällä on ruostetta täällä. No vähän. Muut on paikattu kyllä, mutta tää jäi. Joo. Tää oli liian näkyvällä paikkaa. Eikö teipillä vaan? Teipillä se korjataan. Joo. Voi kutitella rengasta. Teipataan sekin. Joo. Tuossa on tavallisen veden poistoreikä ja tuolla on akkuveden poistoreikä. Aivan sama. Akkuri. Se tekee sanoa, että Robertti tulee kyytiin, että se tulee että toppuuta poika. Tulee huutaa mulle vänkäriä. Älä ajakko mieleen. Mä sanoin, että mä veikkaan, että 2 kierrosta mauttaa, sit se pettää. Pitäisikö sanoa Robbelle, että se saa puhua nyrkillä, jos ei... Joo, eikö nyt Sanalla. Nyt ollaan ihmiset, että keskitytään puoli tuntia, eikä vartti. Jään kanssa. Varmasti on osittain liukas nyt, mutta sitten kun se elinrapa lentää pois, niin se rupeaa vähän pitää paremmin. Otetaanpas kysytäänpäs toi Lahtisen Niko on päässyt tänään Siellä on paikalle, niin... Jorkia tietenkin ajamassa kärkeä ja Kallea. Ja... Menkööt vaan. Eikö tulkoot perässä? Niin. Joo. Tulko. Saa siellä tulla. Eikö leikki kaukana nyt? Ei mahu. Ja kun tuossa kerroin, että sitä Mersukabiinin merkkarikamaa on yhdessä tuolla alakerrassa, niin se Mikä on strategia nyt? Rauha. Onnistuuko se sulle? Sen takia Robert on siinä vänkärillä huutamassa. Rauhassa. No ei kukaan voittaa ensimmäisellä kierroksella Ei. tänään. Ei, se pitää muistaa. Mutta on se kiva joskus käydä niinku kärjessä. No joo, Ja se on mahdollisuus, on ensimmäisellä se kierroksella. voi nopeasti muuttaa. Ei voi painaa. Saako laittaa käyntiin? Onko täällä käsijarrua? Pitäisikö laittaa pelti kiinni ja auto käyntiin? Ota se pulttikone pois! Noniin.
Oletko mitään petissä käydä? Onko Espinapista käyty? Joo. Onko se väliä se pika? Ei se niin tärkeetä oo. Toi on öljynpaine. Sekin on pakopaine ja imuteriepaine ja... Saako niitä pois sieltä? Tässä on tuo sulake pois. Mikä se on? Pitää laittaa nauhaa Robbelle ikkunasta ulos. Saa. Vetääkö tuon läpi, että temmetään toista ja Toppe toisesta? Ja tulee vaakalasta menee tuossa. Käydä kattoo. Niin ja johtoa jostakin. Onhan kyllä teknisiä puutteita. Pari semmoista close callia oli! Tuossa just niin kisalla sitten se ampui tuon konepellin vielä lopuksi tuon päälle. Justi ennen vaihtoa. No vaihdettiin vähän etukäteen sitten. No mutta ei se mitään, tää on motorsportti ja mä pidän tästä asenteesta, että näitä sattuu, mutta näitä selvitään. Joo, kyllä se on vähän henkinen kolaus, mutta niin, jos loppuun asti päästään, niin eihän siinä hauskaa pitää olla. Vai menikö jossain muualla? En tiedä missä meni. Se konepeli. Se oli ihan 1000 rutu. Ei, no se oli varmaan siinä kun ettiin sen penkan läpi. Joo, niin. se.
Joo, se siinä Ja se varmaan. on per kusu, niin on 1 kierros. Lähtee pois. Mulla tuli -7 kerrosta. Vähintä. Joo. Manu ja Jeppellä päästelee nyt. Oli vähän hektinen alku täällä. No ihan pikkusen juu. Mutta on täällä muitakin autoja näköjään ollut Joo, varikolla. joo. Mitä tapahtui täällä? Niin meidän tiimi. Joo. No, niin kuin tuossa justiin oli puhe, niin pyyhkijät ei toiminut alkuun. Joo. Sitten ei myöskään sivuikkunoiden sähkösääjät ei toiminut. Joo. Ne hävisi jostakin syystä, en tiedä mikä juttu. Okei. Okay. Ja sitten vielä tuossa tuli lumipekka. Konepelti vääntyi sen verran, että ei nää lukkokieli pysynyt kiinni. Joo. niin se pomppasi sitten tuossa meidän eteen, niin mä sitten tähtäsin sitä Holsetin aukosta. Tei mulle ajo-ohjeita. No on tämä näköjään vähän mielenkiintoinen. Joo. No niin, Robertti. Mä huuan sulle kans yhtä paljon kuin sä huusit mulle. No saatiin niin monta kontaktia, että meni miinuksen puolelle No niin menikin, ota sä kiinni ne plussina. Hyppää siihen päälle! No hyvä. Vähän vielä tuosta. Kyllä. Quick fix. Paska on paska. Tuli kata kaikki pihaan. Täällä on kuuleri oli ihan. Oli liian hyvä solo. Sivuleikkuri. Aina kun naasua. Muoto sallitaan. Kokeillaan. Toimia. Alas mennä. Kova ajo. Lähdin parantaa.
Se menee ihan jäälle tossa tän ulkona, jos se menee heti. Ai siellä on toinen auto jäänyt Se menee ihan päiväksi. No, siellä on routa alla, niin se on ei siinä pidä mitään. Lukkoa ei saa jarruttaa. Jos jarrutaan lukkoon, niin se on kyytiläinen vai menee. On se tulla valmiina tuolla äsken. Mä aloin polassa ja se on. Ei se haittaa, tarttatuksella Harin. Oliko kiva? Oli. Pikku hätääkin siihen väliin. Mä kyllä yritin huutaa, että älä mene sinne ulos. Siellä on yksi esimerkki, kun mennään ulos. Se oli vaan lähellä. Mutta se on siis ihan, ei siinä, jos sä meet ulkokurviin, jos pitää nyt kuunnella vaan Teemua, kun Teemu sanoo, että aja sisäkurvissa. Niin ulos sun on aina. Siis jos meet ulkokurviin, yksikin rengas menee sinne, niin se on menoa sen jälkeen. Tuossa ajoit silti ulkona niin kovempaa kuin se siinä sisällä. Kun se oli auton verran ulkona. Jos me 2 autoa, niin ei ole mitään tehtävissä. Se on jäällä. Kesärenkaalla, se lähtee vaan. Siis on hyvä, että et luovuttanut vauhti säilyy sitten loppuun asti, kun sillä kerran aloitettiin. Tuo jarrutukset on tarkat aivan varmasti. Pitäis saada uusi seuraava erää ja sitten katsoo niitä pyöränkulmia ja muuta. Kuka joten pitää sen? Mä luulen, että mulla on korjattavaa tuohon autoon ensi viikolla. Tai ei sitten, kun se joskus laitetaan. Joo. Mä saan vähän tehdä töitä siinä. Tai korjataanko tuo ees tän jälkeen? Katsotaan. Paaliin. Se on vähän kolahti polvi tuossa. Se on aivan hullu, siis ihan oma virhearviointi tuo, että kuin liukas tuo ulkokurvi on. Ja se on oikeesti liukas. No, sisäkurvi pitääkö asfaltilla? Okei. Kun pysyt siellä. Joo. Sitten se alkaa koko ajan heikkenee se pito. Just niin. Ulkokurvi, niin mä tulin tuolta sisäkurvista, Joo. lykkäsin 4 sisään, lähti lyömään tyhjää. Joo. Niin meni takarenkaat sinne ulkokurviin. Se sutaasi, sitten se pikkusen oikas keulaa, niin keulakin meni sinne ulkokurviin. Ja saman tien tuon valliin, rytkäsi niin mahdottomasti. Joo. Polvi osui siihen turvakaareen ja hetken aikaa tuli melko matala ääni. Repäisin kypärä tuosta, niin mietin, että toipuukaan tästä vielä. Mutta, ja sitten tehostamattomat jarrut. Ei ole ikään tullut ajettua semmoilla vehkeellä, missä ei ole. Tai kerran on. Joo. No, selittelyä piisaa, mutta... Näin täällä. Mistä? Rodolta. Paavo meinasi pitkä aika sitten, että Loctite ei saa Rodolta. Sitä saa. Siellä on artikkeli, mutta sitä mä oon pyytänyt monta kertaa ja aina eikö me unohdettiin tilata, Suomessa halvin tuupi, niin melkein 100 tämä. Joo. Niinkö? Siis mietit tämmönen liimapötkylä, niin Rodolta niin se oli joku 30. Oliko? 27 tai 37. Tosi halpaa. Sittenkö käyttää Black Smokeen koodien? Mikä se koodi oli? Muistaaksä? Black 26. Kyllä. Ilmaiset toimit. Tuo on niin halpa tuo tuupi, ettei sillä saa mitään. Osta 2. Joo, ja niitä tarvii monta. No, montako me ollaan? Ne on kaikki käytetty. Siellä oli toinen. Ja siellä on vielä kolmaskin. No, se on avattukin yksi. Eikä tässä ole vielä kaikki. Vetää ässää hiasta. Joo. Mitä? Ei ole, mutta Rodolta saa myös tämmösiä. Ahaa. Ja sitten... Rättikumi. Joo, Rodolta saa tämmösiä. Katsotaan se. Mikä tuo? En mä tiedä, mutta Rodolta saa sitten myös... Mä tiedän tuonkin mikä tuo. Tiedätkö? On lauhutin. Tämmösiäkin saat Rodolta. Kato. Öljysuodat. Joo. Sieltä saa vaikka Kaikki tämä saat Jos Rodolta. nuo kaikki ottaa yhdellä kertaa, niin saa ilmaiset toimintaa. Ihan varmasti. On nuo sen verran kalliita. Joo. Käytä koodia. Black 26. Kyllä. Kiitos. Kiitos Robbi.
Miten meni? No ihan hyvin meni joo. Joo. Pikkusen meillä on ruvennut ratti ostaa systämään. Niinkö? Kiittää, ei oo enää niinkö suorassa. Joo. Hyvin sillä pystyy ajamaan, ei niinkään huomannut edes, että olisi johonkin Joo. tökännyt. Joo. Hyvin meni, on kyllä Ehkä mukavaa. saadaan korjattu tuo vähän nyt tuo Joo, tauko. eiköhän tässä tauon Joo. aikana. Väittäisin, että tämän viikon työtunnit alkaa näkyä tässä ajosuoritteessa. Meinaako? Ollut joka päivä semmosia 20 tuntisia. Ja sitten unta joku 4 tuntia. Ei oo hyvä, ei oo hyvä. Ei oteta vähän chillimmin nyt seuraavaksi. Joo. On massu täynnä. Koitetaan päästä maaliin nyt. Kyllä me maaliin päästään. Saatko teipattua? MM-rallin yleisö aikuistasojen Alta brittikuun! Hommallaan tämä aloita vai? 17 metriä. Eka kierroksella niin 5 päänahkaa. Nyt mahtuu turpokin hyvin tuonne alle. Joo. Ei enää ahista. Ei. Tapahtunut jotain. Mitä tapahtui? Varmaan motor. Niinkö? Oli vauhti päällä. Oli. Ja mä niin, että en mä nyt anna leipää niin, että se hajuaa. Ei, se rupes huohottaa varmaan vaan hirviästi, en tiedä. Ei sano. Tähän nyt rikkoisi. Niin. Kaveri. Joo. Se on ruvennut tupakoon. Laakereita ei tälle tuntia kerkeä vaikka. Voi. Se on sellaista. Ensi kisoihin sitten ehkä sylinteri 2 lisää. Ensi kisoihin on kutosmoottori. Se oli se. Juu. Se kyllä voi olla se tuhon syy. Se voi olla se tuhon syy. Itse en oo XXR-miehiä. Joo, se oli se moottori. Mitä näyttöjä? Se oli se moottori, joo. Kauan se kesti teillä? Ei oo kaksi. Siellä on joku muu vika. Mikä sille tuli? En tiedä. No oliko edes mukava? Joo, siis justiin alkoi ajo tuntua kivalle.
rata alkoi olemaan semmonen ajettava. Joo. Toki edelleen tuo kurvi, niin todella liukas. Tosi liukas, joo. Juu. Mutta joo, ei tiedä. Ei oikein hoksaa syytä. Lämmöt ei käynyt koholla. Joo. Pysyy tasaisena. Pitäis koittaa taas ensi vuonna. No se on kesällä seuraava. Ai tämä? Niin. Joo. Toki ei täällä, se on käsittääkseni Kemorassa. Joo. Elikkä jos meidät vielä päästetään mukaan, niin kyllä me jollakin tullaan. Kyllä. Henkilökunta. Eikö mä ajattelin, että mä siirryn raveihin, mä alan hevostelemaan. Joo, totta kai. Nyt kun ollaan tällä. Ei passaa vaipua synkkyyteen. Se vähän tuossa pohdittiin, että mikä johti nyt tähän. No, mikä on? Moottorivaurio, niin siinä on semmonen juttu, että meillä oli vakio öljyjäähdytys. Joo. Elikkä jos joku on ropannut noiden CD-koneiden kanssa, niin tietää, että se on semmonen kenno, missä kiertää öljy ja jäähdytinneste. Joo. Missä tiloissaan toki, mutta se vaihtaa tavallaan, se on lämmönvaihi, niin siinä on hirmu iso se reikä, eli neste pääsee virtaan vapaasti. Niin tulla ajettiin, niin nestelämmöt ei noussut. Käytännössä yli kriittisen pisteen. Mutta sitten heti kun se alkoi vuohottaa se kone ja tultiin tuohon varikolle, niin hyppäsin nesteenlämmöt tosi korkeaksi. Eli mä itse ainakin väittäisin, että se syy on siinä, että silloin kun siellä vesipumppu pyörittää vatkaa vauhilla, niin se ei kerkiä se öljylämpö siirtyä siihen nesteenlämpöön. Elikkä siellä saattoi olla, että kävi öljylämmö niin korkeana, että männänrenkaat tilttasi. Just niin. Sitten se alkoi huohottaa, sehän lykkää heti kampikammiopaineen sinne yläkertaan. Surullista, mutta ei voi. No, siinä kävi näin, mutta aika oli tiukka rakentaa tänne toimivaa peliä. Pääsi kumminkin kaikki ajaa, niin joo. Vähän jees. No, tästä opitaan. Muut on ajanut täällä jo ainakin useaa autokunta, niin oliko tää 16 kisaa? Niin just niin. tästä on suunta vaan ylöspäin. Joo. Eikä auto lopulta. Siinä tosiaan oli parine varjokohta. Ne oli pahat. Tässä viimeisilläkin kierroksilla niin Teemu veti menemään. Oli työntyä aivan hulluna. Mulla on varmaan puhelinklippiäkin jos ollut. Tosiaan niin ne varjokohat, niin sieltä tuntui samalta kuin itsellä silloin kun lähti siihen valliin. Joo. Teemu tuli hullun vauhilla, niin sieltä piti vaan tulla kaasulla pois, niin nyt tällä kertaa pääsi, se oli pikkusen pitävämpää. Just niin. Aivan lämätiski se kova kulma, niin pääsi pois siitä vallilta, mutta meni se läheltä silti. Joo. Niin on hurja. Joo. Siihen rysähti vissiin aika moni muukin siihen samaan. Varmasti. Mutta polvi on vähän hellä. Sitten hetken aikaa kuulosti akuankalta, kun Toularemmi kiskoi tuohon kurkkua. Ei sattunut mitään muuta. Ei onneksi vakavampaa, aika Teemulle ainakaan tuntunut, että käynyt mitään. Se on pääasia. Parannellaan autoa ja ensi kerralla vähän vielä rajoilla. Kyllä. Kaikki letut tosta ulkomaalaisesta kiosta. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös.
Äläkä unohda meidän verkkokauppaa. Siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.